blokkaa kiekkoa täällä. Ja näin lähtee siitä sieltä. lähti ja saman tien lähtee myöskin Santtu ja Peli on mennyt 6 sekuntia ja Santtu menee läpi kentästä ja tekee maalin. Millä mitä? Vielä ruuti haisee nenässä, kun saman tien isketään ja aamuyö ensimmäistä kertaa Kidingsmi on lähtenyt täysillä tähän otteluun. Siis tää on ihan kehuttiin vaan Sussin ensimmäistä ketjua ja sieltä ja juuri sanottiin, että siellä on pakkeena Back ja Linde. Katoppa Lindemania. Aivan jää seisoville jaloille. Eikä maalivahti on valmiina räpylän yli. Sinne se vaan uppoaa helpon näköisesti. Menikö jopa vielä tolpan kautta. Aivan käsittämätön soolosuoritus. Ja tuosta ansaitsee paikan ja vaihtoa. Ja kakkoskenttä jää Kidingsmiltä. Olipa jäätävä startti. Tätä laidasta saadaan hienosti Linnonmaa. Yrittää vähän siinä ottaa kontaktia samalla kun vaihtoon menee. Ja nyt lähtee hiljalleen kakkoskenttää jäälle. Ja nyt sieltä tullaan sitten. Fifa Nuupi on vetää logo. Hän on täällä tänään. 54 sekuntia mennyt ensimmäistä erää. 2-1, 2-0 peli. Mitä täällä tapahtuu? Nyt hiljalleen joudutaan jo miettimään, pitääkö ottaa täällä jonkin sortin aika lisää tai jotain muutosta. Kidingsmi on ottanut räjähtävän alun. Onpa käsittämätöntä. Nyt on molemmat ykkös- ja kakkoskenttä tehneet maalit. Ja sieltä vielä uusintana. Ensimmäinen syöttö epäonnistuu, mutta sieltä saadaan kuitenkin haettua takaa. Missä on pakit? Missä oli Backin Roni? Suoraan puikoista maali. Varmana siitä. Kato. Näitkö mikä riisto? Ja ai vitsi millä varmuudella sieltä jälleen sitä maali. Kylmää. Salmelainen on laitettu heti sinne syvään päätyyn nyt. Ja nyt lähtee sitten Sussilta vasemmalta laidalta hyvän näköinen tilanne. 3-2 hyökkäys. Löytyykö sieltä pelaajaa maalin takaa? Nyt saadaan hyvän näköinen. Sieltä iskee! Ja kukapa muukaan! Jaakko Parkkali painaa sieltä tasoitukseen. 2-1 enää yhden maalin päähän. Kyllä nyt on alkanut aikamoinen. Jos me veikattiin 6-6 ja oliko sulla vielä enemmänkin maaleja, niin kyllä nyt näyttää aika hyvältä. Tullaanko tänään rikkomaan molempien joukkueiden puolesta jopa 10 maalia? On nimittäin sen verran räjähtävä meininki. Aika hienoa. Ja tästä se nähdään, mistä se alkoi. 3-2 tilanne. Aika hitaasti Kidingsmi tulee. Sieltä. Pieni syöttö siihen keskelle ja veto. Joo, siellä oli vaan. Aavistuksen Veksi oli menettänyt pelaajansa siellä. Nyt näkyy pää, siellä kääntyy, että siellä on vapaalla. Ja saman tien Parkkali hyödyntää. Ei kerkeä Niko reagoimaan tohon millään. Kasvoilla. Ei mitään hätää. Katsotaan päästäkö Japaniin vai ette. Oi, ja sieltä pääsee Fifa-nuppi mahdollisesti yksin läpi. Ja tuleeko illan toinen maali häneltä? Tuleehan se, ja samoilta paikoilta Längistä menee sisään. 2 maalia. Ai että minkä näköinen. Vitsi miten nopea kaveri. Painu vaan tosta kaikkeen läpi. Otti haltuun pieni siirto sivuun ja sieltä maali. Aivan käsittämätön nopeus. Kidingsmi on selvästi löytänyt ja kiinnittänyt uuden tähtipelaajan. Varmasti sopparia löytyy sitten ensi vuodellekin. Aivan seisoville jaloille jää siellä. Onko siellä Markkanen nyt, joka aavistuksen on perässä? Vai Mönkkönenkö siinä oli? Ja Längistä avautuu tila. Maalivahti saadaan vietyä oikealle ja sieltä yleensä tila avautuu sitten sieltä 5. kolosta. Kidingsmi on kyllä nopea, sähäkästi aina iholla. Sieltä löytyy hienosti Bertta. Bertta melkein menettää kiekon. Tilannetta aavistuksen paikkaa. Märkä pelaa eteenpäin takaisin Parkkalille. Parkkalilta upea syöttö! Ja sieltä löytyy Parkkali Villekalle tutkapari. Tuhoa saaneet ennenkin aikaa ja jälleen kerran ylivoimalla. Nämä on ne miehet, jotka ratkaisee Sussille nämä tilanteet. Tilanne 3-2 ja tämän parempaa ylivoimamaalia harvoin nähdään. Puhdas syöttö keskelle, siitä tyhjään. Tästä se lähtee. Lukee hyvin, että sieltä takalta lähestyy ja ai että Niko ei aivan kerennyt kääntymään tohon. Joo, siinä oli aavistuksen Peltonen ehkä väsyneellä jaloilla, oli melkein jo yli minuutti peliaikaa. Ei oikein ollut terävänä tässä tilanteessa. Ihan käsittämätön nopea reaktio toi maali. Löytää, vähän koittaa rauhoitella tilannetta rohkealla syötellä, mutta se tavoittaa Nettan. Tolonen suoraan viidakosta.
Ja sieltä Tolonen. Saarinen ja ai miten hyvä laukaus. Niko osaa tämän kyllä hyvin torjua. Mutta hienoon paikkaan tähdätty. Näistä tilanteista tulee reboundia, mutta nyt ei ollut aivan hyvillä paikalla Netta ottamassa tätä vastaan. Nyt on hyvät vauhdit Ville Kallella. Kattokaa tätä kaveria, mitkä vauhdit. Nyt lähtee. Aivan seisovilla jaloilla pakit. Ja avautuuko sieltä tila aina loppuun asti? Millä kädellä? Toinen maali Ville Kallelta ja tilanne on tasan 3-3. Sus tulee tasoihin 3-1, oltiin takana. Ja nyt tilanne on jälleen kerran tasan. Kylmää tulee. Aivan todella upea. Katso miten pitkältä toi lähtee. Sieltä omasta päädystä veivaa, ottaa tosta pienen harhautuksen ja kiertää takakulmaa. Siellä oli vähän vaihto kesken ja niin kuin sanottua, hyvin seisovilla jaloilla ja ei siinä tarvi muuta kuin pari ylimääräistä potkua ja tila löytyy ja hienosti rystyltä. Minäpä juon vettä tähän väliin. Anteeksi, nyt jo vettä. Kyllä näkee, että tää on ihan Villen kotikenttä, tää myös jää. Nurmi jää. Tää pallo Villellä mikä vaan sportti, niin Ville. Kontiola pelaa Santulle laitaan. Ja kuvio näyttää ainakin hyvin rauhalliselta verrattuna sitten tää Sussiin. Ehkä vähän enemmän luisteltiin, sillä veivailtiin maalin takana. Pitkä syöttö Santulle löytää! Ja sieltä Ara siirtää nätisti! Sakkoa suoraan ylivoimalla. Aivan käsittämätön oli tämä ristisyöttö. Löytää Santun ja tämän jälkeen helppo paikka Arille. Ja sieltä se saadaan aika helpon näköisesti laitettua korjaa Aralle. Siellä nähdään vähän cheerleadereitä ja kyllä nyt saa tanssittaa omiaan. Tässä nähdään vielä tää rohkea syöttö. Taitaa aavistuksen ottaa kontaktia siellä märkään, mutta ei saa kuitenkaan estettyä tilannetta. Santtu hienosti kontrolloi tilannetta ja Ara rystyn puolelta laittaa. Ai vitsi millä rystyllä ohjaa sen sinne maaliin. Ihan todella hieno maali. Kaveri odotti kuitenkin kämmeneltä kiekkoa, mutta niin. Saa vielä viime hetkellä rystylle laitettua. Vähän puhaltaa siellä. Kukapa muukaan kuin FIFA-nuupi. Ja kovat on vauhdit ja nyt on Bäkironi väsyneellä jaloilla. Ei millään pääse tähän tilanteeseen mukaan. Ja kolmas maali on Lakko iskee! Kuka sen sai? Mitä? Lakko tekee maalin tosta paikasta. Toki toi oli nyt semmonen, että tosta se olisi vetänytkin ohi, niin olisi ollut aikamoinen. Vaikka otin liukuksen sen palleen, kun kiekko sinne maaliin. Vähän näytti siltä, että varmistelija meni itse vielä perässä. Nyt mä haluan nähdä tämän hidastuksen. Mitä siinä kävi? Koska FIFA-nuupi oli niin kuin yksin läpi. Oli laittamassa, mutta sitten ei aivan, koska Roni blokki pikkusen pisti siitä. Ja kato mikä tuo syöttö on. Jälleen kerran FIFA-nuppi tarjoilee täydellisen paikan. Bäkironi on vähän jäljessä eikä ole siellä myöskään valmiina. Markkanen ja tuottaa tulosta jälleen kerran. Ja Lakko menee sinne maalin sisälle asti kiekon mukana. Maali on maali. Peltonen syöttää. Sieltä löytyy jälleen kerran FIFA-nuuppi. Takaisin Peltoselle. Ja se viedään loppuun asti! Millä kai juman kautta millä touchilla Ahti painaa sen sieltä maali. Menikö jölleistä jopa? Taisi jopa olla. Mä olin kattovina, että kiekko ottaa vähän kontaktia. Oliko Märkä puolustamassa tilannetta? Kiekko vähän kilpistyy, mutta Peltonen on hereillä ja saa otettua siitä sen pomppukiekon ja pistää sen maaliin. Katsotaanpa vielä uudelleen tilannetta. Se ei ollutkaan Märkä, on se Märän maila jo ottaa kontaktia. Ai, vitsi miten hieno. Mutta ei saa purettua tilannetta. Peltonen hereillä ja nostaa sieltä. Ei kun laittaa längistä itse asiassa jälleen kerran. Katsoitko miten pienellä touchilla se osui vähän Märän lapaa, se meni pikkusen eteenpäin, niin siitä Ahti kerkesi pikkusen osui vielä, että sai sen siihen törkkästyä. Tilanne. Siellä on molemmilta joukkueilta 3 miestä vääntämässä. Lopulta kiekko löytää tiensä aina Märälle, joka vähän rauhoittaa ja levittää toiselle puolelle. Keskeltä yrittää jälleen kerran Viitala tiellä. Ja sinne se lopulta saadaan survattua väkisin. Ja se on Jaakko Parkkali! Onko toinen maali jo tähän peliin? Se on ainakin toinen. Hattuja ei vielä lentele, joten oletan, että tämä ei kolmas ollut. Mutta odotetusti jälleen kerran se on tämä nippu. Sieltä löytyy Parkkalia ja Ville Gallea ja Märkää. Maaliero kuroutuu 6-4. Pikkusen vastaan, mutta on vielä vähän kirittävää Strutseilla. Tässä nähdään vielä uudestaan tilanne. Hienosti lähtee keskeltä kokeilemaan ja jää vähän pomputtamaan Viitala. Siellä on varmaan 4 Kidingsmi, okei enemmänkin siellä on
CVAlle ehkä aavistuksen oli hukassa tässä tilanteessa. Pääsee hyödyntämään Parkkali tämän tilanteen. Ai, miten lähellä toi mailla vähän kolahtaa siihen, lähtee vasemmalle suoraan Parkkalin lapaa toi Niko. Ja se on tosissaan Niko, joka on maalissa. Onko? Jo Viitala vaihdettiin pois sieltä. Siellä on nyt tällä kertaa sitten Niko. Mutta valitettavasti vähän jäänyt seisoville jaloille tää Linnonmaa Kape-kombinaatio. Ja jälleen kerran Kidingsmi on lähellä tehdä jo seuraavaa. Ja sieltähän se tekee! Ella tekee! Mitä? Ihan käsittämätön maali! Ja kukapa muukaan kuin FIFA-nuuppi jälleen kerran tarjoilee tämänkin tilanteen ja saa sieltä koko joukkueen jäälle. Tää oli kyllä sellainen yllättävä, että ei mitään järkeä. Ella! Ai. Ja kato tätä tunnelmaa ja yleisökin pomppii mukana. Siellä on kyllä koko joukkueen johtaja joukkue kentällä juhlimassa tätä maalia. Punaiset liput ja huivit heiluvat. Kyllä tää on selvästi kotijoukkue tänään, tää Kidingsmin nippu. Aivan käsittämätön. Vitsi. Todella hieno syöttö, mutta Ellan viimeistely. Ja tää oli nyt se odotettu yllätys jokerikortti, mitä mä olisin sanonut. Siellä on Nettakin ja sieltä tulee vastapuolikin onnittelemaan. Ai vitsi. Tossa on hyvä fiilis. Toi on kiva. Ai, nähtäispä vielä se tilanne tästä uusintanakin. No mä just odotan sitä, koska siis nimenomaan toi tilanne oli semmonen, että vaikka itse olisin ollut tässä, niin en varmaan olisi välttämättä saanut tehtyä maaliin. Nuupi veivaa, syöttää väleistä. Ai ja sieltä, oi. Todella hieno maali. Ja kyllä tää on ihan täysin Ellaa hyvittä, että löytää ton paikan. Kape oli jälleen kerran myöhässä tässä tilanteessa. Kato mikä tilanne ja huikea maali. Halutaan tietysti kavennusmaalia, mutta huono syöttö ja siitä on läpi. Onnistuuko ratkaisemaan tästä peliä? Ja sieltä tekee! Mitä? Ei saanut Siimi kiekkoa pois enää tossa vaiheessa. Jalat ei riittänyt ja Santtu saa sen sieltä veivattua oikean kautta ohi. Selostamossa povattiin, että nyt tarvitaan kapteeneilta ratkaisuja. Saman tien tähän tarpeeseen vastattiin. Se on jälleen kerran Santtu. Mitenpä muutaan kuin yksin läpi, kuten ollaan nähty useita kertoja. Kidingsmin vakio, nopeat pelaajat, niin päästään helposti. Ja kato tää veivi. Sieltä maalivahti pelataan ulos tilanteesta ja nätti on ja kaikki lähti tästä hivenen heikosta syötöstä, mutta oli Santtukin hyvin paikalla haistelemassa ja tiesi, että tästä irtoaa ja maalivahti irtoaa myös täydellisesti. Saa pelattua väärälle puolelle. Upea maali. Vitsi. Sisään syötöt. Kyllä. Aika rennolla kädellä vetää Kidingsmi. Ei millään, mä veikkaan, että siinä ei ole paineita tässä kohtaa. Ei varmasti. Kyllä Sussilla tällä hetkellä enemmän kiristetään ranteita. Ja sieltä! Mutta nyt löytää kiekko Linnonmaan. Hän on täällä! Hän hakee kavennusmaalin. On kauan puhuttu. Kauan odotettu ja nyt se avautuu. Ja jospa nyt saisi lisäpotkua sit Kape ja Linnonmaakin tähän peliin. Hieno syöttö, monia ristisyöttöjä nähty, mutta vihdoin se löytää miehen, joka on antanut odottaa Linnonmaan Jaajo. Sieltä Kape tietää, missä tutkapari on ja sinne löytyy. Nyt on pojat lähteneet tähän viimeiseen erään. Nyt oli hieno kuvio. Tää on just sitä, mitä kaivattiin tähän kolmanteen erään. Kape ja Linnonmaa. Kato, miten pienosta kulmasta toikin veto menee. Niko ei aivan saa sitä siitä torjuttua. On, ja Niko ei varmasti edes tiennyt, että siellä oli pelaajat. Kyllä on niin monta kertaa tuosta laitettu läpi kiekkoja. Ja Toloselle kiekko pelataankin. Ja yrittää keskelle märälle, mutta oli vähän liian hidas syöttö. Pienestä kiinni, Rannisto tulee kovaa tohon. Ja Rannisto on nyt aivan myöhässä tilanteessa, joka melkein päätyy maaliin. Ei ehkä laukaus oikein onnistunut, mutta toinen yritys. Sieltä! Millä tuurilla? Pakko sanoa, että okei, toi oli käsittämätön hattutemppu. Se lähti siitä lavasta, sit se tuli kimpos takaisin ja sit se painoi rystyllä se. Ai että! FIFA-nuupi tulee tähän kolmanteen erään hattutempulla. Ai. Taitaa jopa olla niin, että FIFA-nuupilla on myös 2 syöttöä vai jopa 3 syöttöpistettä. Ja siihen päälle vielä 3 maalia. Ylivoimasti tehokkain pelaaja ja isonumeroisin pelaaja. Taitaa olla kovin laukauskin melkein yhtä suuri kuin pelinumero, ellei vähän suurempikin. 129 kilometriä tunnissa. Joo, siellä on aivan täysin puolustajat hukassa tilanteessa maalin takana. Kova vääntö. Hyvää painetta Rannisto antoi siellä. Maalivahti
aavistuksen joutui keräilemään itseään. Ei se kimmonnutkaan mitenkään. Salmelaisen torjunta tulee vaan suoraan takaisin siihen FIFA-nuvin eteen ja siitä painaa rystyllä sinne takaverkkoon. Ja nyt alkaa tilanne käydä tukalaksi. Meillä on vielä... Kiitos Ella Hämi. Ja näin jatkuu peli kolmanteen. Ja sieltä tekee maalin! Mitä? Onko Kape Aihinen? Se on Kape Aihinen. Tämä ei valitettavasti kuvissa näkynyt, sillä siellä näytettiin vielä näitä menneitä tilanteita. Mutta mitä sitä menneitä muistelemaan, kun uutta maalia tulee? Se oli Kape, joka siniviivalta laukoo. Tuomari siellä vähän jututtaa, että no niin, menit sinäkin tekemään vihdoisen. Molemmat Linnanmaa ja Kape, ihan kuten täällä toivottiin, ovat nyt olleet isossa roolissa. Saako tästä joukkue energiaa? Vielä on aikaa 4 minuuttia 33 sekuntia tehdä 3 maalia ja pelitasoihin. Katso avauksesta suoraan siitä laukaus ja yläkulmaan. Todella hieno maali. Ja Markkanen ratkaisevassa roolissa. Linnanmaa. Vai oliko Linnanmaa, joka siinä avauksessa? Ei, kyllä siinä oli Markkanen avauksessa. Markkanen, no eli niin. Markkaselle vihdoin onnistuminen ja tää saattaa avata Markkasenkin peliä nyt ihan uudella tavalla. Ja nyt sitten tilanne tiivistyy ja maalivahtia kannattaa pitää silmällä tuolla Sussin maalilla. Ei siksi, syöttäjä Linnanmaa, kyllä. On se Linnanmaa? On no niin. se. Tämä maalin kokkailee meille Kape, kyllä. Oi, ja sieltä tulee Sus! Onko se Ara, joka veti tämän? Kyllä! Nyt rupee tippumaan maaleja kuin sieniä sateella. Oi, kyllä nyt kylmää kyytiä saman tien kun näkyy valoa tunnelin päässä, niin se valo sammutetaan nopeasti, sillä saman tien Kidingsmi ei tainnut mennä 10 sekuntia, kun sieltä tehtiin vastamaali. Oliko syöttäjänä Ella? Näkyy olevan. Siellä ehkä aavistuksen protestoitiin tätä maalia. Katsotaanpa, hyväksytäänkö tämä maali. Siellä molemmat tuomarit nimittäin keskustelee. Jotain siinä Lindemanin. Ilmeisesti paitsiota taidetaan haastaa. Seurataanpas tilannetta. Siellä Ella syötti ja siitä Ara laukaus ja maali. En huomannut tuosta uusinnasta, oliko siellä pieni paitsion poikanen, mutta edelleen siellä vähän jotain keskustellaan. Katsotaanpas nyt. Back levittelee ainakin käsiään, mutta tuomari ei taida hyväksyä tätä. Katsotaan, mitä tuomari sanoo. Siellä edelleen käydään vähän keskustelua, samalla kun tässä näytetään vähän kannustusjoukkoja. Tuomio taitaa kuitenkin olla sellainen, että tämä maali tullaan hyväksymään. Ainakin pelaajat siellä... Oi, kato, siellä jäällä kaatuu kuvaa ja toivottavasti ei loukkaa itseä siellä. Se olisi Elle toinen piste. 5 sekuntia. Nyt on hyvällä paikalla Linde ja tekeekö ensimmäisenä? Ja tekee! Hän on täällä, Arttu Lindeman! Antoi odottaa, mutta nousee ratkaisevilla hetkillä. Peliaikaa jäljellä minuutti 42 sekuntia. Vielä on kaikki mahdollisuudet ja riski kannattaa. Maalivahti pois maalin sulta ja saman tien tulosta alkaa syntyä. Lindeman, joka aloitti pelin puolustajana, nyt hyökkääjänä providaa ja saa tehtyä tärkeän maalin. Ja huudattaa yleisöä. Ja miten kaunis. Pieni haltuotto ja katto tyhjän tilanteen. Ja katsotaan tästä vielä. Siim Livik veivaa, syöttää Lindelle rauhallisesti ja suoraan sinne takakulmaan. Wow. Tästä vielä uudestaan. Sieltä löytyy tyhjä tila jo aivan Niko Kilven kanssa mukana. Ja edelleen Sus pitää maalin tyhjänä, eli iso riski, mutta high reward, kuten nähtiin. Linde. FIFA-nuuppi onnistuu riistämään kiekon ja nyt on loppu käsissä. 20 sekuntia, tästä ei pitkää kiekkoa tule. Nyt pitää syöksyä maalin sisään, kuten lakko aikanaan. Sinne Aralle ja Ara vetää ja se on siinä loppuratkaisu. Kidingsmi 11 ja Sus 7 ja kyllä peli on sillä päten selvä. Ai, herkkua tarjoiltiin ja oli lähellä se yllätysnousu. Mutta ei aivan riitä. Kidingsmi lähti nälkäisenä tähän otteluun edellisissä matseissa. 2 häviötä. Tiesi, että nyt 3. me ei ainakaan sallita. Ja eivät sallineet. Nyt se voitto tulee vihdoin ja kotiyleisön edessä. Kyllä. Hyvää vääntöä nähty tässä 3. erässä. Pientä lisää ehkä Sussin joukkueelta olisi tarvittu, että tää maalierolta saatu kirja. Kape kantoi kortensa kekoon, Linnanmaa kantoi kortensa kekoon. Erinomaista duunia molemmilta. Ja kyllä se voi olla, että pitkät peliminuutit siellä Parkkalillakin alkaa painaa ja Ville Gallella
Hyviä potkuja siellä nähtiin, mutta ei oikein niitä ratkaisun paikkoja. Ei, ja hekin on pelannut todella tiiminä, eli laittanut todella hienoja syöttejä ja veivannut niitä tilanteita läpi ja koittanut myös siitä kautta saada tilanteita Sussille. Ja siellä selvästi Kidingsmi on jo valmiina syöksimään juhlimaan jäille. Kyllä. Vastaavasti pää on matalalla siellä toisella puolella.